Tervetuloa Q&A-videoon. Tämä on Halsenin ensimmäinen, toivottavasti ei viimeinen. Eli me pyydettiin meidän katsojilta, seuraajilta, kavereilta, me pyydettiin kysymyksiä, että mitkä askarruttaa eniten Halsenin liittyen ja sen jäseniin. Ja me halutaan ainakin kiittää tosi paljon, kuinka hyviä kysymyksiä me saatiin ja niitä tuli tosi paljon. Että thank you so much! Eli Jove on siis seinäjokelainen tanssiryhmä ja mä oon ollut niiden kanssa joskus K-pop-tanssiryhmässä aikaisemmin ja sitä kautta me tunnetaan. Trespass, because we don't do a lot of boy dances, we don't make such big covers and we had such a big group and it was fun. I don't know, maybe Exit Aya. Why our clothes match? And our steps match! We did we things match. Similarly! We were a group! Like it. Varmaan tällä hetkellä heitti oli kiva tehdä, mutta mä en koskaan oppinut se tanssia niin hyvin. Ihan normaaleja. Itse asiassa... No, älä sano vielä jotain. Iisa puhuu nopeesti. Osallistua ensi vuonna Rapin Nassaukin. Ei, mutta se on silleen, kun sä selität jotakin, niin sit se menee vähän semmoseen. Se on niinku sinänsä outo habit mun mielestä, mutta siis puhuminen! Siihen tottuu, että ihmiset puhuu. Mun ei tiedä, on aina pakko halata ihan kaikkialla. Jos mä keskityn johonkin, ei mun pakko edes keskittyä. Mä vaan, mä teen joskus tunnella vaan sillä, mm-hmm. Mä puhumin ruokaa paljon. Mä olen nälkäinen lapsi. Kenen on lakritsi toi? Mun. Ei. No siis riippuu päivästä, että jos on hyvä päivä ja ne kuuntelee, niin ei silloin, mutta siis niin kuin 90% ajasta ne niin kuin ikinä kuuntelee ja keskityt tai tiedä mitään. Sillä se on aika vaikea niin kuin opettaa silleen monelle liikkeet. Ei se itse oppiminen varmaan siellä toisessa päässä on vaikeaa, mutta siis se opettaminen niille tuhannelle ihmiselle siellä on mukaan. Varsinkin kaikilla on niin kuin eri tanssityyli ja oma tyyli oppii, niin sit se, että niin kuin saa kaikki näyttää samalta, niin siinä on omat haasteet. Yes, and no, well, yes, because I mean no one ever focuses. I'm like, there are always the people who focus and the people who don't. Hei, se on kivempaa. Välillä. Se on kivempaa, mutta se on välillä hankalaa. Se on kiva, koska mä voin talkkaa muita, mitä ne tekee, jos mä teen jotain väärin. Maailman valloitus. Okei, Vaasa valloitetaan, no niin. Monen realistinen tavoite on niinku saada Pirkka meidän sponsoriksi. Pirkka, jos joku tietää Pirkkaa, sillä lailla vink vink. Sponsoroikaa meitä. Siis se on se vähän, että niinku... Kaikki vaan lähtee. Ainakin hyllikään. No niin, ja se on vähän niin kuin ainakin nämä liiderit ja original lovi, joka lähtee nyt sitten niin pikkuhiljaa kuvioista. 16. 13. 16. 16. Mitä mä oon? 16. 17. 18. 21 ensi viikolla. Ja mä täytän 20 parin kolmen viikon päästä. Hiljaa vanhuus, kukaan ei kysynyt. Viisa! From my cousin. She showed me some videos about girl generation. Joku tyyppi linkas mulle kun supermodellissa. Tolta. Yes, I swear much more than this. I don't think I've changed as a person. I think the only one we've corrupted is Emily. And then there's like, then there's all this like beef. Mä osaan tehdä puuroa. Mun hiukset on vaan silleen niinku menee mukana. Mulla on enemmän sosiaalista elämää. Tämä on pilalla. Siis mä kun sain sosiaalisen elämän. Ja ehkä just sille uskaltaa, koska mä oon niin vanhin, niin uskaltaa ottaa enemmän silleen vastuuta nuoremmista henkilöistä, varsinkin kun mennään johonkin kisoihin tai jotain. Siis joo. Yhtäkkiä musta itse on kauhean äiti. Vähän syvällinen juttu tästä, mutta se justi, että mä olin vähän silleen hakoteilla mun elämän kanssa. Mulla ei ollut oikein niin kuin silleen ns mitään suuntaa or purpose or anything like that. Niin sit niinku tän Halsion myötä mulle on tullut niinku se, että mulla on ihan uudenlaisia unelmia. Sit mulla on auennut tosi paljon uusia ovia ja sit se, että niinku tää ei oo niinku varsinkaan meille kolmelle, tää ei oo vaan harrastus, vaan tää on oikeesti jotakin niinku something we're passionate about. Mä niinku kaikki meistä kolmesta niinku on löytänyt sellasen oman juttuunsa niinku tän ryhmän myötä.
Oh god. I don't really have any. I have a lot of good memories, but I really like Mari's surprise party. The competitions. Yeah, like I love the time when we slept over at your cousin's house. No, ehkä ne niinku mitä me ollaan pidetty kaikkea grillijuhlia kaikkea näitä. Kodessa oli hyvä. Riippuu ihan kuinka suuri ryhmä meillä on. Riippuu kuinka iso ryhmä ja ketkä meillä on tanssimassa. Jos esimerkiksi me tanssitaan kolmestaan, niin voi olla, että me opetellaan koreografia kotona ja sitten me vaan treenataan sitä yhdessä niin kuin muutaman samassa kerran. Näköiseksi, on kyse trespassista, niin trespassia me treenattiin niin pari kuukautta. Pari kolme kuukautta jopa. Mm. Sugar Freen kanssa meillä meni vissiin puoli vuotta. Joo, siihen meni yli kauan. Me treenataan meidän koululla. Peilisali menee yökirjoituskäyttöön, niin me vaihdetaan salia tonne Tervikselle, mikä on terveyskeskukselle. Terveyskeskuksessa on peilisali. Niin harvoin ei unohdeta Oobu. Turussa asti. Jos jotkut, jotka on seurannut meidän videoita pitempään, muistaa sen mustan peilisali, semmoinen tumma, missä tulee yleensä kesäisinkin videoita, niin se on yksi toinen. Se on Oobu Akademiin tiloissa, siellä on peilisali. Me kolme. Siis me päätetään ehkä niinku asioista lähinnä kolmestaan. Tai silleen, että jos tulee joku ongelma tai joku, niin me niinku mietitään sitä. Totta kai me kysytään muiltakin mielipiteitä, mutta ei pahemmin niistä välitetä, että hallitus, Että Mari ehkä hoitaa eniten niinku käytännön asioita. Niin se on silleen niinku just aikataulutusta ja semmoista. Justi niinku treenipaikkojen järjestämistä ja niinku esitysten järjestämistä, yhteyshenkilönä olemista. Kun mä hoidan yleensä kuvauspuolen ja tollasen, ja sitten Liisa hoitaa niinku vaatetukset meikki ja hiukset. Mari on Valsianin kuninkaallinen sanasatkan. Kyllä riippuu. Joo, jos tehdään vaan NS meidän normaali cover, eli me kuvataan yhdessä kuvapaikassa yksillä vaatteilla, niin se on joku pari tuntia ihan joku MV-cover tai niinku... Esimerkiksi Hate, se menee viikko. Niin menee viikko. Mm. Tai se on vähän silleen, että me kuvataan niitä niinku pätkissä. Mm-hmm. Esimerkiksi Hate ja Ice Cream Cake, niin ne on kuvattu monena eri päivänä. Yep. Mutta... Ja sitten tietenkin, että mitä enemmän ihmisiä meillä on siinä, niistä vaikeampi ne saada paikalle. Niin yep. Yhten aikaan niin sitä enemmän sitä joutuu jakamaan sitä kuvaus. Niinku aikaa. Kyllä joutuu. Outo tapa Viisa hikkailla. Joo! Se on outo tapa, että Viisa hikkaa ja se on just vähän niinku Pinokkio siitä draamasta. Että se hikkaa aina silloin, kun me puhutaan jostain ja se kuulostaa siltä, että me valehdellaan. Me ollaan kaikki valehtelijoita. You're all liars! Mari pongas meidät Vapputorilta. Koko halsi on bongattu Vapputorilla. Se on operaatio, okei. Se oli ilmapalloja silloin. Mä olin Katjen kanssa, mä luulen, että sä tulet myymään meille ilmapalloja. Sitten kun sä sanoit ensin, niin kun se teidän ryhmän nimen, mä olin sanonut, mikä halsi ja mikä nimi toi. Miten koko ryhmä sai alkuunsa? Lähti siitä, että halusin perustaa tanssiryhmän Vaasaan. Mä olin aikaisemmin treenannut seinäjokilaisten kanssa ja se alkoi vähän käydä hankalaksi matkan takia. Perustin sitten K-pop Dance Schoolin, koska mä en saanut tanssijoita mun omaan ryhmään vielä. Kelle tahansa, joka on vaan kiinnostunut K-pop-tanssista. Ja sitten siellä mä sanoin, että mä järjestän auditionit niin kuin siihen ryhmään, että minkä mä haluaisin perustaa. Se lähti siitä käyntiin, että me saatiin se entinen Lavi, joka meillä siis oli aikaisemmin ennen Halcyonia, johon tuli sitten niin kuin Erika, Viisa, Emeli, Ellen ja minä. Ja Alisa liittyi itse asiassa myöhemmin siihen. Koko videojuttu-idea lähti siitä, että me haluttiin tehdä niitä videoita YouTubeen. Ihan heti selvää, että me ei haluttu tehdä mitään tavallisia tanssivideoita, niin kuin silleen, että pistettiin vaan kamera siihen ja kuvattiin suoraan. Itse asiassa meidän Jiak cover oli silleen, ikinä tapahtunut. Which never happened. Niin siitä piti tulla ihan oikea. Siis siitä piti tulla ihan kunnon cover, missä oli kaikki kuvakulmat ja vaatteet ja kaikki, mutta me kuvattiin se. Se oli ihan paska. Vielä paskempi kuin se nykyinen. Se ei onnistunut. Siis se oli ihan kamala. Meillä on edelleen
se sama juttu, että me ei haluta kuvata mitään ihan tavallisia videoita. Se on meidän niin kuin passion ja semmoinen dream come true, että me voidaan tehdä tällaisia videoita. Ja niin kuin me halutaan tehdä jatkossa tällaisia videoita. Ja siitä vähän niin kuin Halsion on tunnettukin siitä, että, niin kuin, että me ei niin kuin vaan tehdä niin kuin tavallisia videoita tai silleen niin kuin. Se video on mielenkiintoisempi katsoa, kun se on niin kuin visuaalisesti tehty silleen hienosti. Siis tiedetään, että, niin kuin, että välttis kaikki meidän seuraajat ei tykkää siitä, että niin kuin, niitä leikataan paljon ja silleen, mutta se on niin kuin se, mistä me tykätään. That's what we like to do. Me tehdään tätä totta kai katsojillekin, mutta eniten me tehdään tätä itsemme takia, koska me itse halutaan tehdä tätä. Koska me ollaan itsekään paskoja. Kaikki nämä uudet, joita meille on niinku tullut tanssiryhmään, niin ne on niinku tykännyt tosta ideasta kanssa ja ottanut sen niin hyväksyväisiä. Niin. Thanks for watching! Kiitos niille kaikille katsojille, jotka jaksaa vielä katsoa meidän videoita. Kukaan ei jaksa katsoa meidän videoita. Kukaan ei jaksa katsoa meidän videoita. Se oli oikeesti vain minä, joka on katsonut sen sillain puolitoista. Follow me on Instagram. My Instagram me is private. Too!